Okei, John Michael Nets, ja teksti mitä? Mua ärsyttää tällä hetkellä, koska mun netti ei ole toiminut tänään. Mä en oo päässyt kuvattelemaan speeduhoiselta, vaikka mä tiedän, että olisitte varmaan halunnut. Joo. No, nyt te saatte tällaisen videon kumminkin. Mä teen tällaisen pienen ilmoitusvideon, mä pelaan tässä pari peliä ja silleen, että mä en varmaan leikkaa tätä yhtään uppaan tai suoraan vaan periaatteessa renderin kautta. En tee tälle yhtään mitään tällä videolla. Ainakin epäille. Elikkä, kuten tiedätte varmaan jotkut ainakin, niin Suomessa on ollut semmoinen kiva myrsky. Tai niinku ylipäätään ympäri Suomea on mennyt erilaisia myrskyjä yön aikana ja sitten teille periaatteessa toissa yönä, mutta mulla viime yönä tällä hetkellä ja mä en todellakaan tykkää siitä. Ja ongelmaksi nyt on ilmennyt se, että mulla ei ollut tänään aikaisemmin ollenkaan nettiä. Kello on 6, kun mä rupesin kuvaa tätä videota. Pelasin pari peliä silleen, joko ei tää tuu onnistu, koska kattokaa tätä FPS, ja tänään ei vaan onnistu mikään. Mietin, että mä voisin tää uuden, niinku, backinkin vielä, ja niinku, en mä tiedä. Tällä hetkellä mulla vaan kaipaa mun mopoa niin paljon, ei. No joo, itse asiassa kyllä, mutta... Niin. Kyllä se tulee vielä takas. En tiedä. Mutta keskitytään nyt aiheeseen, eli pointti nyt on se, että sori, ettei tuu speeduhoseita, mä tiedän, että jotkut haluaa vielä Hunger Gamesiäkin, mä oon silleen, jos mä kuvaan tällaisen pikaisen ilmoitusvideon vaikka nyt ekaksi, ja katsotaan, että mä voisin, jos joku päivä oikeasti tehdä Hunger Gamesiä taas, se voisi olla varmaan ihan kiva, vaikka seuraava video voisi olla Hunger Gamesiä, vaikka läpäällä, koska niinku, who knows, oikeastaan. Niin kuin minä. Mitä seuraava video oikeasti tulee pitää sisällä. En mä missä sen kaikki. Cool. No niin. Töksistä. Brottu. Oliks mulla brottu? Oli. Mut vaihdetaan silti. Hei, jossain on joku. Älä jaksa. Netti, please. Mun netti tekee tän taas. Kattokaa. Ei kuulu mitään niitä blokkeista. Ne tulee serverin kautta, eikä periaatteessa Minecraftista ollenkaan. Kattokaa kuinka paljon... Kattokaa. Mä menen tänne. Periaatteessa mitään ei tapahdu. Ja etäpalvelu sulki aiemmin löydy yhteen. Kattokaa. Siis tällaista on mun netti oikeasti. Nyt te varmaan ymmärrätte, miksi mä en pysty kuvata. Elikkä seuraava video asti, kun se olisi kumminkin. Ciao!